Vuorisen Juha on saapunut sitten taas kerran studio Oikein hyvää huomenta. Juha, sä olet itse kirjailija, sun kirjoissa seikkailee ainakin yksi homopariskunta, Handy ja Cappers. Niin, tai siis, Handy ja Cappershan eivät ole absolutisteja, vaan he kyllä paukuttavat sekä että. Sekä että. Niin, tai sanotaanko näin, että siellä taustalla leijuu hyvin voimakas homoiden uhka. Ja mä, sehän on suuri mun, mun tämmöinen, mun kaikissa kirjoissa, niin enemmän tai vähemmän mennään semmoiseen tilanteeseen, jossa ihan hetero henkilö joutuu... <coughs> Ajatukos, se on hauskinta. Joo, <coughs> tota... si siinä on mun jotain niin koomista, koska tämä tämmöinen homofobisuus, se lähtee se on, se, on, se, on, se on naurattanut mua aina, ihan, ihan pikkupoista asti. Ja mä oon kuitenkin niin vanha kaveri, että mä oon nähnyt sen vaiheen, missä kukaan ei puhunut homoista. Nykyään se on injuttu. Niin in Senhän toki säkin oot avoimesti puhunut, että sä oot umpi homo vaikka sä hänet et oo. Siis hän se on niin kuin muotia. Mun piti puhua J.K. Rowlingista ja hänen tästä Harry Potter-kirjasta. Uh, lehdessään mainittiin, että siellä seikkailee joku vanha homo. <laughs> Kyllä. Siis hän Garnage Hallissa, New Yorkissa, ensimmäisellä Yhdysvaltain kiertueellaan seitsemän vuoteen hän myönsi tästä puhuessaan tästä Dumbledoresta, että tota, hän on aina ajatellut, että Dumbledore on homo. Okei, no se on aika kaunis ajatus. Kuitenkin. Kyllä, kyllä. Ja siis kuitenkin, ja tää, tää olisi... kuitenkin siis yli kaksimetrisistä kaverista, kenellä on niin kolme metriä pitkä parta, että hän ei periaatteessa, hän ei mene varsinaisesti tämmöisen Tom of Finland – Ää, niin siis tämähän on se vanha, vanha velho siellä. Niin, tämähän on se vanha, vanha homovelho. Joo, ja e, hän oli kuulemma rakastunut charmikkaaseen velhoon nimeltään Keller äh, Grindelwaldiin. Joo. E, mutta huomasin, huomasi, että, että tämä Grindelwald on kiinnostuneempi pimeistä kuin hyvistä voimista, niin hän koki silloin hirvittävän pettymyksen. No tässä on oikeastaan niin kuin se kovempi juttu, hän oli, kun ajattelee, että siellä on näitä pieniä lapsia ollut valtava se halli täynnä, niin ensiksi tämä yleisö on vaipunut hyvä, hyvin syvään hiljaisuuteen, ja tämän jälkeen Dumbledore homo. Dumbledore homo. Kaikki pienet 11-vuotiaat siellä riehunut. Mutta tota, tätä voisi miettiä, että jos Harry Potterkin itse ilmenisi, että tota, minkä takia hänellä on aina se taikasauva niin ruskeana kuin... Tota... Kun se on. Mm. Niin, ja minkä takia siellä on se uros pöllö mukana. Kyllä. Se herättää hämmennystä mussa sitten taas. Kyllä, kyllä. Ja sitten tota, mun mielestä kaikkien selkeintä olisi ollut, että tämä Lordi Voldemort on homo, koska äh, hänestähän kutsuttiin tämmöistä tiedät kai kuka tai se, se jonka nimeä ei pidä mainita. Koska, joo. Koska hän on. Näin just. Mutta oli... mistä, mistä veikkaat, että tuolla Harry Potterissa niin Severeus Kalkkaros on saanut nimensä? <coughs> <coughs> Mutta, siis nythän tätä voisi ajatella, että jos, jos nämä kirjailijat eläisi, esimerkiksi sanotaan vaikka Daniel Defoe, joka on kirjoittanut Robinson Crusoe, että hän ilmoittaisi, että niin siis, nythän on näin, että Robinson Crusoe. Toi. Oli. Perjantai, <coughs> nyt on persepäivä. Toi, <coughs> Perjantai, ole hyvä. Tuleeko tänne? Huhut siitä, että Sherlock Holmes olisi myös pitkän takin saalla, niin tuumi, tu, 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 tuumailu, tuumailu jotain muitakin. Vähän ri... piippua. <coughs> Haluan kertoa toisen keikkamuiston, jossa itse en ollut paikalla, mutta olen keskustellut tämän henkilön kanssa, joka sen koki. Hän on hyvin, hyvin taitava muusikko. Okay. Basson soitteena ihan Suomen eturivin miehiä. Ja tämä tapahtui hänen uransa alkuvaiheella. Hän oli erittäin kuuluisan naisartistin nice taustabändissä. Joo. Ja oli päässyt siihen niin kuin, ekalle keikalle soittamaan bassoa. Se oli kova paikka. Hän oli jo silloin iso tähti, tämä naisartisti. Nice ja totta kai kun iso tähti kyseessä, niin se menee sillä tavalla, että, että tota, hän vetää vain ne tietyt verot. Ja sitten lopuksi tämä bändi jää soittamaan ihan perussettiä sinne Joo. sen jälkeen. Ja keikka oli ohitse ja kaverit alkoi tämä oli kuitenkin semmoinen pumppu, että ei mitään omia roudareita, vaan itse roudattiin kamoja. Rumpaali rupesi kantaa omia tavaroitansa ja kosketisoitteja omia ja niin edelleen, Ja tämä basisti herra siinä oli ehkä pikkusen hitaampi kuin nämä muut. Muut oli jo siellä autolla, hän siellä omaa, omia tavaroitansa otti pois ja porukkakin oli lähtemässä sieltä tanssilavalta, kun siihen tulee kaksi herraa kansallispuvuissa, tuli siihen tuota paikan päälle. Ja, oli, sellaiset kansallispuvut, mihin sopi saappaat aika hyvin. Joo, ja oli aika tuimannäköisiä kavereita. Ja tota, tulivat siihen paikalle ja sanoi, että Soita in the mood! <laughs> no hän on siinä, hänellä on otettu jo siis äänentoistot pois, hän on pelkkä basso kädessä. Joo. Kuvaile mulle vähän, minkälainen on bassokitara tämmöinen tavalla. Bassokitara on, mitä, kitaran näköinen, mutta siinä on yksi kieli vähemmän ja vähän paksumat kielet. Joo. Mm. Ja sillä hän ei soloja hirveästi vedellä. Sillä ei hirveästi vedellä. Että se on enää okay. <totit> No hän hän sitten oli niin kuin silleen, että in the moodi, mikähän juttu tämä nyt on. Että eikö se ole se Glenn Millerin se klassikko? Että, et en mä, mä, meillä on jo niin kuin keikka ohi, että mulla ei ole sähkö eikä noita täällä. Että... Et Soita in the moodi! Ja se oli vähän niin kuin, et apua, että nyt tässä alkaa olla vähän tota, tiukka paikka, että, et en, mä, en, mä, en mä, en mä ihan oikeasti, mä en, mä en pysty tota soittamaan sitä. <totit> mä pasisti. Ja tota, sitten siivaissa yhtäkkiä ilmestyi käteen melkoisen kookas, lähes tulkoon miakka, siis valtava puukko, jota voi, rohkeimmat voi kutsua jopa miakaksi. Se iskeytyy siihen kaiuttimen kylkeen, pam, syvälle sinne. Soitat sen in the moodin. Ei mitään muuta kuin ystäväni remmi kaulaan ja sitten alettiin tapailemaan. <coughs> Mutta tämä ei loppunut tähän. Ei. Se. <tos> <tos> Haluan kertoa toisen keikkamuiston, jossa itse en ollut paikalla, mutta olen keskustellut tämän henkilön kanssa, joka sen koki. Hän on hyvin, hyvin taitava muusikko. Okay. Basson soitteena ihan Suomen eturivin miehiä. Ja tämä tapahtui hänen uransa alkuvaiheella. Hän oli erittäin kuuluisan naisartistin nice taustabändissä Joo. ja oli päässyt siihen niin kuin ekalle keikalle soittamaan bassoa. Se oli kova paikka. Hän oli jo silloin iso tähti, tämä naisartisti. Nice ja totta kai kun iso tähti kyseessä, niin se menee sillä tavalla, että, että tota, äh, hän vetää vain ne tietyt verot ja sitten lopuksi tämä bändi jää soittamaan ihan perussettiä sinne Joo. sen jälkeen. Ja keikka oli ohitse ja kaverit alkoivat tämä oli kuitenkin semmoinen pumppu, että ei mitään omia roudareita, vaan itse roudattiin kamoja. Rumpaali rupesi kantaa omia tavarointansa ja kosketisoitteja omia ja niin edelleen, Ja tämä basisti herra siinä oli ehkä pikkusen hitaampi kuin nämä muut. Muut oli jo siellä autolla, hän siellä omaa, omia tavaroitansa otti pois ja porukkakin oli lähtemässä sieltä tanssilavalta, kun siihen tulee kaksi herraa kansallispuvuissa, tuli siihen tuota paikan päälle. Ja, oli, ja sellaiset kansallispuvut, mihin sopi saappaa aika hyvin. Joo, ja oli aika tuiman näköisiä kavereita. Ja tota, tulivat siihen paikalle ja sanoivat, että Soita in the mood! <laughs> no hän on siinä, hänellä on otettu jo siis pois, hän on pelkkä basso kädessä. Joo. Kuvaile mulle vähän, minkälainen on bassokitara tämmöinen tavalla. Bassokitara on, mitä, kitaran näköinen, mutta siinä on yksi kieli vähemmän ja vähän paksummat kielet. Joo. Hmm. Ja sillä hän ei soloja hirveästi vedellä. Sillä ei hirveästi vedellä. Et se on enää okay. No hän, hän sitten oli niin kuin silleen, että in the moodi, mikähän juttu tämä nyt on. Että eikö se ole se Glenn Millerin se klassikko? Että et, et en mä, mä, meillä on jo niin keikka ohi, että mulla ei ole sähkö eikä noita täällä. Että et... soita in the moodi! Ja se oli vähän niin kuin, et apua, että nyt tässä alkaa olla vähän tota, tiukka paikka, että et en, mä, en, mä, en mä ihan oikeasti, mä en, mä en pysty tota soittamaan sitä. Että, mä pasisti. Ja tota, sitten siinä yhtäkkiä ilmestyi käteen melko kookas, lähes tulkoon miakka, siis valtava puukko, jota voi, rohkeimmat voi kutsua jopa miakaksi. Se iskeytyy siihen kaiuttimen kylkeen, pam, syvälle sinne. Soitat siellä sen in the moodin. Ei mitään muuta kuin ystäväni remmi kaulaan ja sitten alettiin tapailemaan. <sum> Mutta tämä ei loppunut tähän. Laulassa! <coughs> <coughs> mulla, on, mulla on tänäkkaa tarinaa, koska mulla on yritetty tuputtaa nyt ö, ensi talven lomavaihtoehdoksi, että hei vuorine, hei vuorine, sun pitää lähteä sinne Taimaahan. Joo, yksin. <coughs> yksin, kyllä. <coughs> Ei <Eikun> munkaan. <coughs> no, okei. Okay. Kerron teille nyt tarinan, minkä takia mä sitä edelleen mietin. Koska tää Isä ja poika asuvat Lapissa. Siis nämä molemmat, isä ja poika, ovat siis ne, ketkä ovat sulle tätä tuputtaneet? Ei, ei, ei. ei. Mä, mä en heitä oikein tunne, mä tunnen heidän ystävän. Okei. Okay. Ja he, äh, poika on vähän yli parikymppinen naimisissa, kaikki on ok perhe, ja isä on vähän alta viidenkympin. Ja... Kaikki ei ole ihan ok. <laughs> <laughs> on ok. Ja ymmärtääkseni tässä on kyseessä jonkin tyyppinen tämmöinen perheyritys, jossa molemmat työskentelee samassa firmassa. Okei. Okay. Ja kuinka ollakaan, heille oli tullut joku, en tiedä mikä, mikä hän nyt sitten oli se asia, mutta heidän piti mennä joka tapauksessa Bangokiin. Bangokiin? Yes. Okay. Isä ja poika. Yes. Ja koska kyse oli työmatkasta, niin näin ollen pojan äiti, eli isän vaimo, vaimo sanoi, että okei, okay, hyvä, menkää, hoitakaa hommat ja tuutte kotiin. No pojat sitten eivät koskaan olleet käyneet missään sen kaltaisessa paikassa ja yhtäkkiä istattavat siihen sitten äh, tilaamaan Lapin kultaa, <coughs> paikallisen baarin tiskiltä, kun yhtäkkiä huomaavat, että täällähän on tarjontaa, jos jonkin moista. <coughs> ja siinä kohtaa oli sitten tullut kaiketikin tällainen aha elämys että tajutsä kuinka kaukana <coughs> <me> ollaan Lapista. <tos> <tos> ja näin ollen oli tapahtunut se kaikkein kaunein, mitä voi Lapimiehelle tapahtua Bangkokissa ja molemmille. Eli... No, nyt sitten ö, paluumatka koitti ja siinä kohti, se on pitkä lento, siinä alkoi sitten tulla semmoinen, että voihan, mitä hän tuli tehty, voihan. Tota, Mutta sitten ajattelivat sitten hyvittää heti, kun tulivat kotiin, niin isä meni äidin kanssa kammariin ja poika meni oman inemonsa kanssa kammariin ja ikään kuin yritti nusasta omaa tuntoa puhtaaksi. Totta kai. Ja mitä sitten tapahtuu? Ensimmäiset oireet samaan aikaan isällä ja pojalla. Ja nämä sitten hätäpalaverin paikka, tottahan toki. Totta kai. Ja tota, Isä, poika. Keskustelu. Joo, ja, ja lähtivät sitten lääkäriin ja äh, menivät sinne sukupuolitoitiin poliklinikalle, mikä, mikä liian paikka oli, ja peräkkäiset ajat. Ja siinä vaiheessa sitten, kun isä tuli jälkimmäisenä sinne, ja että tässä onkin sama, sama sukunimi tota, Otte taidatte, ootteko jotain sukua? Että, joo, että on, on, hänen isänsä tästä. Joo, no teillä on, teillä on nyt tämä sama, sama tuota, tauti, että mites, ö, onko teillä mahdollisesti ollut sama seksipartneri? <coughs> Ei, ne oli sisarukset, että, jaha, joha. Ja tota, nyt tämä nuorempi poika oli sanonut tälle mun kaverille, että sä et kuule jumalauta tiedä nalkutuksesta yhtään mitään. Et se kun kolme kuukautta, sekä äiti että omaakka ja samasta aiheesta. Ja sitten kun sulla ei ole mitään, sulla ei ole mitään vastaan sanomista. Sano, että se on, että nythän tietää, mitä on nalkutus. Ja tämä on, on musta varsin kaunis tarina muutenkin, koska tähän liittyy ihan pienen pieni tarina, he olivat tavanneet siellä, siellä suomalaisen miehen siellä Bangkokissa, noin 60 mies. Ja tämä oli ehkä lähtenyt vähän niin kuin tästä nyt liikkeelle, tämä koko ikävien tapahtumien sarja. Koska tota, hän oli sanonut, että joo, että, että hän asuu täällä, hänellä on taimaalainen vaimo. Ja, ja sitten siihen tuli että semmoinen 37-vuotias todella sirpsakka, kiva, neitokainen. Ja tämä oli sanonut tämä isä sitten, että ai jaa, että sulla onkin nuori vaimo. Ei kun tämä on mun anoppi. Suomi on toivotellaan oikein hyviä huomenia. Juha Vuorinen niin on kanssa kömpinyt tänne. Sä, samaa tie, kun tulit sisään ja avasit ikkuna, mikä syy? Haiseeko Anni niin pahalle? <laughs> se on, Anni haisee hyvälle, Anni, Anni, haisee konjakille. Sä sen sijaan haiset sille... <laughs> Jälkiuni leivälle. Joo, ja tota, sille videolle, minkä lähetit mulle. Se oli muuten aika mielenkiintoinen, <laughs> mitkä, <laughs> <laughs> äh, täytyy sanoa näin, että vetihän se mykäksi. Siinä oli hyvin kauniita tyttöjä perspyllyasennossa ja sitten oli aina joku lentokone siinä takana ja ihan... Se suoli... vähän, vähän niin kuin viiniä, suoli... tiedätkö, haistellaan joo, Joo, niin, niin kaasua otettiin ja huomasin, että yhden tytön kohdalla niin se oli pikkusen yllätys. Se tuli semmoinen pärskähtävää ääni. Niin varmaan ajatteli, että sieltä tulee ammus mukana. Ensimmäiseksi kysymys tietenkin, että aa, meitä on ihmisiä, joka lähtee, jokainen saa kiksit omasta jutusta. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että kuka saa tuommoista kiksit, toinen heittää. Ja sitten se oli, mikä oli hauskinta, ne oikein, niin kuin, siis haistelee oikein, na naatiskeli siitä. Kyllä, kyllä. Mä panin sen mun eteenpäin menemään kavereille otsikolla Luonnon Nasolin avaa tukkoisemmankin. Nenä. <tos> <tos> Mutta mä haluaisin pysyä tuolla hävyttämällä linjalla. Nimittäin eräs meidän <coughs> yhteinen naisystävämme oli törmännyt mieheen, joka oli karvaton kuin muna. Ei, ei missään karvan karvaa. E, siis tarkoittaa sitä niin ei kulmakarvoja viisi? Ei mitään. Ei, mitään. ei siis aivan täysin tota, nahkaa. Mutta mikä hänessä oli, oli, hän oli keholtaan siro, erittäin herrasmies, rikas kuin mikä, hauska, sydämellinen. Lasse Norres. <laughs> huomiota, naisen huomioon ottava, todella siis aivan mieletön. No sitten mitä esimerkiksi niin kun sinä biimiehenä tai suurin osa naisista tekee tämmöisen miehen kohdatessa? Rakastuu. Joo. Ja siihen rakkauteen liittyy? Seksin harrastaminen. Yes. No, mitä sitten tapahtuu? Tämä neitokainen totta kai raahaa tämän unelmien täyttymyksen asuntoonsa. Karvattoman unelmien Kyllä. Täyttymyksen. Ja hän oli siis todella siis joka millimetriltä aivan kuin strutsin muna. Ei karvan karvaa. Mutta sitten tulee pikku ylläri. Hän laskee housut alas. Sieltä löytyy tämmönen, siis niin kutsuttu täyspitkä per perseen viipalointi laite. No, mitä sinä? Koitan nyt sovittaa itse naisten alusvaatteisiin ja tähän. Niin mitä sä teet siinä kohtaa, kun on se tilanne, että sä <tosimus> ymmärrät, että tässä on niinku rahaa, tässä on rakkautta, tässä on käytöstapoja, tässä on tyylikkyyttä ja tässä on <tosimus> tämmöinen vaahtosammutin, tota <tosimus> <tosimus> joka pitäisi paiskaa tuonne <tosimus> ronttoseen. Niin. Niin, niin, mitä mä Mikä, mikä on sun valinta? Mikä on mun valinta? Siin... <tosimus> en tiedä, kerro, jatka tarinaa. Joo, no tässä kohtaa niin tota, tämä neitokainen oli, oli kuitenkin tehnyt sen valinnan, että kyllä mieluummin että kävelee, mieluummin kävelee ja istumatyö ihan ilman mitään, tota, tarvii koko, koko elämänsä istua jääpalapussin päällä, niin, tota, niin se oli se, se suuri oli katottu. Mutta siis mikä tämän tarinan pointti oli? Selvisikö se, miksi se pointti... mies oli karvaton? Ei, mutta mun mielestä pointti oli se, että voiko todella, että jos löytyy, että muuten on täysin ihan siis virheetön pakkaus, niin, tota, niin sitten joku yksi tämmöinen ruumiin osa, eli onko sulla esimerkiksi, että, että naisesta, että jos siitä puuttuu joku tai se on joku liian iso, niin se, niin, tulee sulle mieleen Milo Venus, niin se ei, ei käy. niin, tota, niin, mikä on semmoinen osasto, mikä... Mikä tota... Mulla ei välttämättä ole se, että jotain puuttuu tai Joo. Uupuu. Vaan se jos on, jotain on liikaa. Liikaa, niin se on sitten. Et jos on esimerkiksi noin 70 kiloa liikaa painoa molemmissa persposkissa, niin se <laughs> esimerkiksi sulla, vaikka se olisi kuinka kiva. <laughs> niin saattaa olla, että Voi olla, että siinä on mulle vähän liikaa. Se, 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 muuten, se nimenomaan, se on just se, mikä siinä ei töki kyllä yhtään. Tiistai <coughs> <coughs> aamu ja studion on saapunut nyt sitten oikein fyysisesti mies, joka eilen täytti vuosia. 28. mies, jonka nuorin poika täytti myös vuosia viikonloppuna. Olihan juulat. Niin. Niin, Jari. Jälleen kerran. <tos> <tos> Onnin niin. <coughs> toiset syntymäpäivät. Yeah. Jälleen kerran, hyvät naisten herrat, hyvät kuuntelijat, kummisetä ympäripäissä. Joo, mutta tota, mulla on tähän todella hyvä selitys. Tota, tota, äh, Lähdetäänkö niin päin, että alanko mä pikkuhiljaa paljastaa, mitä kaikkea niissä syntymäpäiväjuhlilla tapahtui. No, vai haluatko sä itse heittää alkuun jonkun puolustuspuheen? Mä olin päättänyt, että mä vedän perjantaina täyden satsin lauantaina selvinpäin ja sunnuntaina tulen sitten ihan fressinä mm. kummipoikani sinun poikasi syntymäpäiväjuhlille, kunnes perjantaina juteltiin siinä niitä näitä, ja että se kysyi, että oothan sä tulossa huomenna. Joo. Niin, eli mulle tuli, mulla meni päivän nyt sekaisin, Eikö ollut näin, että viime kerralla, kun oli yksivuotissynttärit, silloin se oli sunnuntai. Kyllä oli. Näin. Niin taas kerran sitten kävi ohrasesti. No mä nyt ensiksi haluan tässä välittää kaikille lähisukulaisille, vähän kaukosemmillekin sukulaisille, anteeksi pyynnön. Ensinnäkin, hyvät kuuntelijat, te voitte itse asettua mun asemaan. Tämä herra, aloitti esimerkiksi sen sisäänmarssin sillä, että hän sotki minun äidin sekä mun vaimoni äidin kesken. Joo. Nyt Mut jopa... Mä oon toisaalta tavannut heidät kaksi-kolme kertaa. Kyllä. Vaan. No nyt vaikka Wikipediastakin voi tarkistaa, mun isähän kuoli, kun mä olin viisivuotias. Joo. Mutta se, että sä meet pahoittelemaan mun vaimon äidille, että kun hänen miehensä on kuollut, joka muuten samaan aikaan kaateli kahvia siellä keittiön puolella. Joo. <laughs> no. Ja sä, se oli ihan jos muistatko niiden. hämärästi, että sä Sille, että no minkälaista elämä on ollut. Te olette ollut pitkään leskää. Niin. Hänhän oli vähän suu auki. Niin kuin et. Oli, oli. Ja hänhän katsoi silloin täällä on keittiö, että onko, onhan onko, se mies siellä. Onhan se mies hengissä sitten kuitenkin vielä. Sitten paikalla oli, kuten, kuten jo tässä mainitsin, lähisuku. Oli myöskin mun hyvin kaunis viehättävä 18-vuotias esikoistyttäreni. Joo. Ja hänen erittäin viehättävä ystävättärensä. Ei siinä. Mitä siinä nyt oli? Ei siinä mitään, mutta se, että sä alat kysellä mun tyttäreltä sekä hänen hyvältä ystävältä, jotka molemmat on tosi onneksi jo 18 vuotta täyttäneitä. Esimerkiksi sitä, että miltä tuntuu, kun heillä on ovulaatio. Se ei välttämättä ole ehkä tuommoinen kaksivuotiaan pikkupojan synttäreillä se Puh. toivotuin puheenaihe. No joo. Sitten sä jotain selitit, jos muistat vielä, sä vetosit johonkin tutkimukseen, jonka mukaan kuulemma öö, nainen on hedelmällisimmillään. Mitähän näitä tytöt tekee sillä tiedolla? Joo, toi saattaa pitää paikkansa. Mä katsoin semmoisen dokumentin, missä puhuttiin siitä, että naiset saa yhä vanhempana ja vanhempana. Se oli jostain 24 ylöspäin, niin se alkaa, tiedätkö, se prosentti siihen, että saa terveen lapsi, alkaa heikentyä. Tai... Nämä, nämä, tytöt tietää sen nyt tosin ta tasatarkka. Aha. Ja, okay. ja sä, sä, jos sen valla väärin kuuluu, niin jossain kohti jopa ehdotit, että, että jos on tarvetta vauraista siittiöistä, niin niitä on Aha. taloudellisella Pitääkö tämmönen... mittarilla mitattuna. <coughs> tota, se sun tyttäresystävä soitti, oliko mä kosinut häntä? Sä olit kosinut häntä ja, ja tota, ö, muistaakseni sä povitaskusta repäsit kaljatölkin. Mä ajattelin, että älä nyt täällä rupea juomaan, mutta sähän vedit vaan sen lenkin siitä kiihlasit kihlasit hänet. Tökkäsit Just. sen renksun siihen hänen käteensä. Joo. Tosin sun oma tyttöystäväsi oli vähän ihmeissään siinä, siinä. Mut, mu, mutta siitä kohta lisää. Sitten jos muistat, kuinka paljon siellä oli pikkulapsia? <lapsia> vähän liikaakin pikkulapsia Joo. mun mielestä. Ja mä olin varannut näitä pikkulapsia varten ison maljan, joka oli täynnä mehua. Joo. Muistatko, kuka kävi dippaamassa tukkansa, pesi tukan sinä? Ei siinä ollut mitään, mutta se, että sä sotkit onnin synttärit ja ristiäiset, että sä rupesit kastamaan onnia siinä myöskin sillä mehulla. Se oli mun mielestä se, missä esimerkiksi mun äiti katto pahasti. Se katto sua pahasti, Joo. se katto mua pahasti. Joo. Ja hän kysyi multa, Juha, kuka on kysynyt ja pyytänyt Jaria Onnin kummiselle? Siinä kohtaa, kun tämä nostettiin tämä kissa pöydälle. Joo, ja sitten se, että sä rupesit kastamaan tätä Miroksi Onnia, jolla on jo nimi. Joo. <laughs> onnihan, ihan on, on, onnihan ei, ei viime, viime yönäkään nukku. Itkenyt. <laughs> Yritetään saada sitä sokeritahnaa sen ihanista hiuksista pois. Sekä kävit vessassa. Siis mullahan heitti, mä söin sitä sun kylmää tomaattikeittoa. Mm. Sehän, niiden... Sehän kuuluu olla kylmää. Se oli alkukeitto. Se oli espanjalainen kylmä tomaattikeitto, jota sä yritit keittää. Joo, ja mä, Älä, älä lämmitä sitä, kun sen kuuluu olla kylmää. Joo, mä söin sen lämpimänä Joo. Mut ne saksalaiset tuontielot, mitä mä olin juonut edes ilta, ne rupes käymään sitten oikein kunnolla mun vatsassa. Mä menin siinä kohtaa vessaan, mutta kerro, miten sä sun omin silmin näit sen tapahtuman? No siis mä, mä en, mä kuulin itkua joo. ja huutoa. Siellä oli, oliko pikkutyttö siellä joku? Ei, pieni, pieni tyttö, joo. Sulla mä näin, että pyllystä roikkuu lambia. <lampia> Pikkusen, kerropa nyt mulle, koska siinä kohtaa siis... kohti mä vaan, mä vaan katsoin seinää. Mä ajattelin, että mä en enää katso sinne. Mä yritin onnia hyssyttää siis... Tukka. Niillä oli siellä jo, niillä lapsilla oli siellä siis jonkinnäköinen piilosleikki. Joo. Ja mä menin vessaan sitten mm -hmm. ja mä laitoin vessan oven kiinni ja menin pytylässä ja vedin <laughs> housut alas. Ja silloin tää tuli, tää tyttö tuli sieltä tämmöisestä, onko siinä ilmeisesti pyyhkeet ja jotain tämmöistä sieltä. Kaappi, vessan kaappi. Vessan vessankaappi. Hän tuli sieltä tulos, hän itki siinä kohtaa jo, hän säikähti, kato mua, hän avasi sitten vessan oven ja jätti sen sitten oli sen tytön isä, oli siinä ovella. Mm. Ja se tulee tyttö itkien ja sulla ei housu jalassa. Joo. Ja hanurista roikkuu paperia. Joo. Niin totta, sä ymmärrät. Mä, tai ja mä ymmärrän itse myös sen, että... Mä en ymmärrä. Että siinä kohtaa oli parempi. Sähän silloin sitä isää siinä, kun tota, mulle, tilattiin taksia. Ja sitten ihan tähän lopuksaan sä teit aika näyttävän, että sisään tulo, vaan ulospoistumisen. Sä aloit esitellä sun tyttöystävän tonne vesirajan saakka oleviin nahkasaappaita ja kerroit, että kuinka sä oot saanut nämä riikalaiselta ilotytöltä toi tuliaisiksi. Että olipa onni, että sä olit suulla maistellut tämän ilotytön jalkoja, ja koska sä oot maistellut myös sun mielitietojalkoja, että ne on saman kokoiset, en tiedä oliko saman makuset, ja pöllit tämän naisen työsaappaat. Joo. Ja nyt sun tyttöystäväsi olettaa, että nämä on tuliaiset, sä oot ostanut ne. Jonka sä sitten? kerroit siellä meille kaikille, <laughs> jotka oltiin vilkuttamassa sille, että hei hei, hei hei jaa, jos että hyvä kotimaa, me ei taksiin. Mitäs seuraavaksi? Seuraavaksi kolmevuotisiin. No, Rouvani sanoi, että seuraavaksi voitaisiin miettiä vaikka sitä, kun Onni menee armeijaan, niin juhlittaisiin vaikka sitten sitä. Oli aikanaan oli, oli hyvin kylmä talvi, Just. valtavan kylmä talvi ja pieni varpunen, varsin pieni varpunen. Ja, ja, ja tämmöinen varpunen, niin hänellä ei ollut, vaikka talvi oli, niin se höyhenpeite ei ollut mikään mikään valtavan paksu, jolloin hän pikkusen värjötteli, oli kylmä ja, oli, hän, hän, vähän sitten rukoilikin siinä, että sirpitti, että tota, voi vitsi kun mulla on kylmä, että millä ihmeellä, että on ylipa kylmä päivä, että millähän mä lämpiäisin, jolloin ikään kuin hänen rukouksensa olisi vastattu. Sieltä paikalle kuule löntystelee ihan tuommoinen perus Eishir-lehmä. Eishir-lehmä. Eishir Tulla utareet, kauniit utareet täynnä matkalla lypsylle. Ja hän varmaan kuuli jollakin tavalla Varpusen niin kuin ajatuksen toiveen. Ikään kuin joku enkeli olisi sanonut. Ja hän nosti hännä ylös ja pääsi oikein mojovan, ison, lämpimän, höyryävän paskan siihen. Ja Varpunen katsoi, että hetkinen, ei ole totta, ei ole totta, ei ole totta. Toi on ihana, toi höyryy, toi on lämmin. Ja Varpunen äkkiä sirp, niin suoraan sinne ja oikein tietysti, sinne syvälle, että oi, että tää on lämmin. Siis tää on niin ihanan lämmin. Siis tää on niin lämmin, että voi taivastaan lämmin. Ja alko ihan ihan älyttömästi chirpittää sitä onnea. Että voi, chirp, etta, chirp. Että, voi että mä oon niin onnellinen, kun mä oon niin lämmin. Mä oon niin onnellinen. Siis nyt mä oon ehkä maailman onnellisin varpunen. Ja tässä vaiheessa katso kauhean se chirpitys. Ja Herra Kettu Repolainen kuunteli. Ja hänellä oli nälkä. Hän kuunteli, että mistä, mistä se kuuluu nyt chirpitystä. Tulee paikalle ja näkee uunituoreen paskakasan, jossa on leukaa myöten tämmöinen varpune. Hän tajuaa, että hetkinen, nyt mun on vastattu. Siinä vaan siis varpune tajusi, että hetkinen, täältä ei lähetäkään, tiedätkö sä niin kuin telkkäpöntöstä, että tota, tää onkin vähän tiukempi poika. Eli mikä tämän tarinan opetus on? Tässä on kaksi kaunista opetusta. Että jos sulla menee elämässä todella hyvin, niin kuin varpune olet, niin sitten ei tarvi hirveästi sirpittää joka puolelle ja pitää kauheita möykkää. Ja sitten te on toinen opetus. Teille, jotka haluatte Seiskan sivuille, Ohon sivuille, Katson sivuille, Iltalehden Iltasanomien sivuille, silloin kun te olette leukanimöiden paskassa, niin se vielä suuremmalla syyllä, silloin pitäkää se turpa kiinni. Tarinoita tosielämästä. Pöydän toisella puolella istuu viiniasiantuntija, todellinen polkia, jo kolmannessa polvessa. Juha Vuorinen, hyvää huomenta. Kyllä, ja jotta, jotta tota, voidaan tämä todistaa, niin voisitko ystävällisesti pujottaa kätesi minun tuulihousun lahkeesta sisään ja kokeilla, ovatko mielestäsi rypäleeni <tos> kypsät <tos> poimittavaksi sinun <coughs> huulillasi? Joo, kyllä. Millos, oletko koskaan Olen. takkatulen ääressä pudotellut viinirypäleitä rouvasi tota, liiteriin? En takkatulen. <coughs> <laughs> <hör> Mutta joo, eipä siinä mitään sen kummempaa. Hei, mulla on mahtava tarina viinistä ja mä taas kuule, tein semmoisen teon, että ruotsalaiset tulevat kuulemaan tarinoita vaaleatukkaisesta miehestä, joka lentokentällä otti vähän viiniä. Minkälainen suhde sulla, Juha, on viiniin? Ja onko ollut? Mulla ei oikeastaan ole koskaan ollut, ollut semmoista, Pullon suusta ja... Ei, mä en oikein ole ollut semmoinen. Joskus pentupaskana, niin varmaan jotain valkoviinia ja, ja spraittia sekasi, Mutta siis nyt sä arvatenkin tarkoitat ihan semmoista, että ymmärtää sitä viinistä niin. jotain. Juu, ei. No en mäkään. Mäkään en, mä en ymmärrä sitten sen kummemmin. Mutta mä oon semmoinen, semmoinen luonteeltani, että, tota, että jos pääsee kokeilemaan jotain tosi ainutlaatuista asiaa, mm -hmm. niin mä kyllä mielellään kokeilen, Kuten esimerkiksi viini. <laughs> niin. Mutta jos esimerkiksi mun eteen, vaikka en ymmärtäskään. Tuotas viini, joka on hyvin harvinaista. Niin, että joku oikea asiantuntija sanoi, että tämä on hyvin harvinaista tämä viini. Niin saattaa olla, että voisin jopa siitä vähän maksaakin, että pääsisin maistamaan. No ainakin tiedän sellaisen tapauksen, missä ystäväni, joka oli kahdeksan päivää putkeen rypänyt, niin joi isänsä <tos> <tos> jonkun 230 dollaria maksaneen viinille, kan heitti naamariin siihen vaan vähän tasottaakseen. Niin siinä sanotaan, että ehkä meni kuitenkin vähän niin kuin väärää viemäriä. Mä voin pistää vähän paremmaksi tästä näin. Olin matkalla tässä kesälomalla niin Tukholmaan ja olin sitten Helsingin Vantaan uskomattoman kauniilla lentokentällä ja siellähän on viinibaari, oletko huomannut? Ee, en, mutta nyt voin kuvitella, että siellä sellainen on. Siellä on äärettömän hieno uusi viinibaari mä tykkään siinä viinibaarissa käydä nopeasti tota, heittämässä onttoon jalkaan niin pari lasia viiniä ennen kuin mä menen koneeseen. mua vähän toi nousu ja lasku vähän jänni. Mm -hmm. Ja eritoten toi lasku... Olisinkin toi lasku Jos se humala. se on iso lasku, niin... <laughs> Joo, mutta kuitenkin, niin tota, ä, siellä oli Viini tämänen asiantuntija paikalla, ja hän pyysi, näytti minulle, että tota, tuletko tähän näin, käymään tässä näin. Ja mä sanoin, että mulla on vähän kiire kyllä, mutta kun on kuitenkin mahdollisuus, että ehkä tässä voisi jonkun ilmaisen maistajaisen saada, niin menin sitten rohkeasti. Ja hän kertoi sitten, että oletko Viini asiantuntija, ja sanoin, että en mikään asiantuntija, mutta kaikki... Kaikki sivistys kiinnostaa kyllä. Ja mm. Hän kertoi sitten, että tässä on kolme pulloa Chateau Pasteuria. Ja. ja joku nyt sitten, joka viineistä tietää, tietää, että Chateau Pasteur on yksi ehkä maailman kalleimpia ja arvostetuimpia viinejä. Mm -hmm. Ja sitä on kolme pulloa enää maailmassa, maailmassa jäljellä. Ja nämä kolme pulloa oli tällä kaverilla siinä kentällä. Okei. Okay. Hän näytti tämmöisiä todisteita ja kertoi Chateau Pasteurista muutaman sanan, kunnes sitten yhtäkkiä viereni tulee tämmöinen... en tiedä, olisiko ollut tanskalainen, mutta joku tämmönen tyylikäs mies. Mm. Mutta ei mua hirveästi vanhempi. Varmaan joku tommonen kolme femma, kolme kuusi bisnesmies. Näki, että oli niinku pesukesta ja bisnesmies. Ja hän sitten kysyi, Chateau Pasteur. Joo, hän kertoi mulle, että hän on kuullut tästä paljon. Ja samaan aikaan otti puhelinkontaktiin ystäväänsä mm? ja pyysi tätä ystävää tarkistaa, että pitääkö paikkaansa, että Chateau Pasteur on enää kolme pulloa jäljellä. Ystävä vahvisti, että kyllä näin on, jonka mm. jälkeen sitten päästiin aiheeseen. Mä kysyin tietenkin, että no mitä, mitä nekka maksaa, niin sehän sanoi, että sitä ei myydä pullona, että tota, saa maistaa. Neljä senttiä maksaa 140 euroa. Jaha. Ja mä sitten rupesin miettimään siinä, että neljä senttiä, että paljonkohan se on, että okei, tuommoinen shotti, lasin, niin si siinä taitaa olla neljä senttiä, mm. vai kaksi senttiä, vai neljä senttiä, että ei tämä kyllä hirveä iso kulaus ole, ja ajattelin sitten, että no, ei se mitään, tota, että neljä senttiä, niin mä voisin maistaa, jonka jälkeen tämä tää kaveri siinä mun vieressä, että hän voi kanssa maistaa, ja mä ajattelin, että okei, okay, 140 euroa iso raha mulle, mm. mutta jos kerran pääsee maistamaan jotain viiniä, mitä on enää kolme pulloa maailmassa, siellä, niin totta kai mä maistan, siitä riittää tarinaa kerrottaa, pannaan verovähennyksi, mm. mutta hän sitten sanoi, että hän ei kato, voi myydä, meille, kun hän ei avaa tätä pulloa ennen kuin löytyy 20 sentille ostajia. Jaha. Jonka jälkeen tämä sitten sanoi ruotsalainen kundi, että tota, jutteli puhelimessa kaverinsa ja kaveri sitten prässä sieltä, että ihan sama, ihan, sama, mitä maksoi maista ja kerro mulle sit minkälaista oli. Joten tämä kundi sanoi, että hän voi ostaa 10 senttiä, jos mä ostan 10 senttiä. No me oltiin tässä kohtaa jo aika pitkälle niin väännetty tätä settiä, niin mä huomasin, että mulla rupeaa niin lähtö lähestymään. Joo. Ja tämä kaveri sanoi mulle, että hei, come on, ok kiltti, lähde messiin. Ja mä sitten mietin, että no mitä se maksaa sitten, että jos neljä senttiä oli, oli tota 140, niin tämä sanotaan tää mies, että 300 euroa per naama. Jonka jälkeen mä olin silleen, että no helvetti soiko, että ei mitään, löin latit tiskiin, se toinen maksoi kortilla. Huomaat, se mulla on kädet Joo. kanalihalla. Ja mä, koko ajan mulla tulee pling, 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 last call, last Joo. call, nyt on viimeinen hetki. Joten... Jari Linnomaa, Jari Linnomaa, <coughs> jumalauta kiireesti tänne koneeseen. Jonka jälkeen mä sanoin sille tyypille, että voit sä vähän vauhtia sitten, että jos se rupe... <coughs> hän rupesi, se että Viinipulla, jota siis kolme jäljellä on maailmassa, niin hän rupeaa sitä avaamaan silleen, että hei, voisi panna vähän vauhtia, että mulla on vähän kiire. Hän sai sen pullon auki, siinä sitten rupeaa vähän niinku haistelee että Nyt ei tarvitse haistella mitään, että nyt lasi täyteen. Hänpä 10 senttiä siihen. Niin mä menin hölykykönkölkyttä. Kaveri kaveri huikalla naamarissa ja näin juoksee sinne mun portille. Kerkesin koneeseen vielä. Täytyy sanoa, että oli aika tamminen. Oliko siinä viipyilevä jälkimaku? Kyllä se vähän viipy, joo. Joo, mä menin koneeseen ja otin kaksi sellaista pientä pulloa, vähän halvempaa viiniä. niin, sä olit pois suusta. joo, kyllä. Oikein hyvää huomenta ja oikein, oikein mainiota viikon alkua. Ja se on mun kuule kesäkuu nyt. No se on. Tähän aikaan vuodesta silloin pikkupoikana, niin minä olin yleensä reppuselässä matkalla maalle. Minä menin tekemään heinätöitä. Kyllä, menit suorittamaan silloin sun yhteiskuntapalvelua, mitä minä... olet saanut autojen varastamisesta ja ikkunoiden kivittämisestä. Ei kuule, ihan oikeasti pikkupoikana, niin mä olin, mä olin maantöissä, maan, että silloin mä opin luomaan paskaa ja sitten mä oon <laughs> tehnyt sitä kirjoja kirjoittamalla. Ihan samaa hommaa. Okei, mutta sulla oli ilmeisesti jotain ihan tämmöistä heinähommia ja oli Oli, ja mä... muuta. Kyllä, kyllä. hypsit. Lehmät ja sonnit ja... No joo, kyllä siis mulle oli pikkusen kyllä vaikea saada siitä, vaikka poika olenkin, niin saada sitä lehmäutareista tavaraa pihalle. Mutta se pitää, sähän oot kans niin. no, Joo, mä oon kyllä kerran. Ja myös lehmäni. Niin se pitää niinku tavallaan niinku... Vähän joo. Joo. mitä kävi silloin kun vipsi kairussa? Niin, Mulla onhan Vennamon nuoran naamalleni niin kermat. <tuh> Ja oikeesti Ja oikeasti hyvä, naiset herrat. Tämä pitää varsin va vahvasti paikkansa, nimittäin jaa joku nykäs, nykäs, vetimestä, niin kaikki tuli, tuli Nooran naaman, että ropina vaan kävi. Ja sehän oli vielä, vielä semmoinen nauta, joka, jota tota, herra isäntä kävi vähän valmis. <hah> Kyllä, uudessaan. näin olikin. Mutta hei, pysytäänkö koti Suomessa? Meillä on tuossa kahden viikon kuluttua viikonloppuna. Padasjoella on Nakukympin sm -kisat. Ja sehän on sellainen perinteinen tapahtuma, mihin te vuorisen perheen niin koko voimin osallistunut. Nyt vanhin tytär Janne ei enää viitti tulla mukaan, koska hän on nyt täysikäinen, hän saa itse hän, päättää. Hän, hän, on huoltojoukoissa. Joo, että hän saa itse päättää, hän koska ei enää. meillähän ei ole tätä vyölaukkua, missä on hän jolkottelee siinä sitten kaljakoriselänsä <laughs> vieressä ja tuo meille juotavaa. Mutta mitä mieltä saat tämmöisestä ajatuksesta, että koko perhe riisuu itsensä alastamaksi sitten juostaan jonkun kaupungin läpi? <laughs> Toi, toi, muuttaa sen, toi muuttaa ton jutun niin kuin aika, aika merkittävällä tavalla, että juoksee kaupungin läpi. Et se, että me yhtäkkiä vuorisen perhe ilman, että on yhtään ainutta muuta jalkattelija siinä, niin kipastaa esimerkiksi tuosta porin läpi, keskustan läpi alasti, niin ei, ei sytytä. Mutta tota, äh, tämä kisa saa edelleenkin jatkua vuodesta toiseen, mutta esimerkiksi nämä Hyttysen sääsken tappokisat, mm? niin on lopetettu. Niinkö? Mutta mulla on täällä lista nyt näistä muista skaboista, mitkä on kanssa lopetettu. No? Nakkilassa järjestettiin neljä vuotta nakin piilotuksen SM-kilpailut. Älä nyt! Kyllä! Ja se, nyt on lopetettu. No ilmeisesti, en tiedä. Siis idea oli semmoinen, että oli hirveä kasa tämmöisiä nakkeja ja sitten kuka pystyi piilottamaan niitä mahdollisimman paljon lyhyessä ajassa itseensä. Ja mikä oli mielenkiintoista, niin suu oli peitetty. Jaaha! eli kainalot ja mitä, siis mitä? Mihin nyt ikinä voi? Sitten... Oliko, oliko naisten ja miesten sarja? sarja erikseen, niin, niin. Se olisi ollut tasapuolisuuden nimessä minimivaatimus. Niin. Pukkilassa, arvaat varmaan. No varmasti voi naavistaa. Siellä oli alastoman pukkihyppely SM-kilpailut. Niin kolminkertainen voittaja. niin tota, hän, hän, sanoi, että siinä kohtaa niin tehtiin virhe, valittiin härkäparit. <laughs> että siinä kohtaa Aio. häneltä meni kävelykyky Tämmöisiä tempauksia on? On ollut, onneksi on enää. Me, oletko sinä itse osallistunut mihinkään kesätempauksen sulkavan soutuun? Pihtiputaan tai, keihäs keihäskarnevaalit. Tai parikin öö... otteeseen kerava tanssia soi, eikö mikä Kuopio tanssia soi. Mäntsälän kapina. Ootko, ootko ollut tämmöisissä? Ei, mä olin ollut pihtiputaan keihäs karnevaaleissa. Jaha, mitä teit siellä? No mä olin heitin keihästä <laughs> Ja saunoin kuule Jorma Kinnusen ja Kimmo Kinnusen kanssa. Ja Kimmo Kinnunenhan on aivan isänsä Jorman näköinen. Näin Sen. molemmat siinä samaan aikaan. Oli helppo verrata, kun istuttiin siinä. Tämä oli Kato, siis pikkupoikainen se... istui alalauteella. Joo, joo. Eli sulla oli sitten siinä tämmöiset olympiavoittajan niskatyyny. Vuorisen Juha on taas sitten kerran kömpinyt tänne näin ja malttanut tulla. Sullahan on paraikaa menossa ne salikausi. Joo, voi kumpa olisikin, koska mulla on niin voimakas stressi, että mä en oo nyt ei oikein jaksanut käydä salilla, mutta tota, mä menen sinne takaisin, kun se stressi helpottaa. Siitä mä muuten tänään puhunkin siitä stressistä myöskin. Okei, okay, koska nyt on tehty tuoret tutkimus. Mä ajattelin, onko nämä sulle kuinka tuttuja efedriini, hevosten astmalääke, anaboliset steroidit, miessukuhormonit. Hevosten astmalääke on varmasti lähimpänä noista, mikä, mikä kuulostaa tutulta. Mutta sekin menee pikkusen vika suoneen kuin valkama kusi, nimittäin tulee mieleeni lapsuusvuoteni, kun vietin niitä kesiä tuolla maaseudulla. Just. Ja sitten mun tätini, jonka maatilalla aina venkoilin sitten kymmenen pikkupoika kesää, ja hänellä oli mies, totta kai kun kunnon tädillä kuuluu olla, eihän semmoinen täti ole mikään täti, jos se ei miestä ole sillä, eli Kyllä. Ja, ja sitten siellä kävi, heillä oli siis tämmöinen lypsykarjatila. Just. Ja, ja, sitten kun siellä kävi eläinlääkäri, niin isännällä oli tapana aina tilata tämmöinen erikoinen resepti, joka mua aina jäi kiinnostamaan. Hän tilasi nimittäin sialle yskään pullollisen Lääkettä. Mutta hän itse käytti sen. Se Mitä tarkastus... tommonen sianyskä kuulostaa? No se, kun... Antakaa asemaa, haluan ampua. Tältä kuulostaa Ai, sianyskä. Jaa, okei, joo. <laughs> Ainakin siinä maatalossa. <laughs> okei, mutta... Joo, niin äh, näistä se hevosen astmalääke kuulosti kaikkein tutuimmalta. Onko tämä ihan urbaania legenda, että jos jotain hevosen kiihotusainetta, koska silloin kun esimerkiksi tämmöinen sonni tai hevonen halutaan saada siittämään, niin heille annetaan ilmeisesti jotain ainetta, niin tämmöinen urbaani legenda, että joku oli heittänyt boolimaljaan sellaista ja se jälkeen juhlat oli. No siis sä oot kuullut, ei toi urbaani legenda, vaan toi on ihan miten mä oon toiminut monta kertaa. Okei, okay, mutta se on ihan totta. Se toimii, se toimii. Se toimii. Se toimii. Se toimii. Mä, mä, muistan yhden juhannuksen, missä lorautettiin pikkusen boolimaljaan sitä, niin muistan, että vesisateessakin niin laiturin päässä pantiin niitä ponttoinit rytisi. Okei. Okay. Mutta se oli viime kesä ja Se oli nyt se on laiturin käsä. pää ja, ja, se laituri tuli tiensä päähän siinä kohti. Mutta niin kato, mä kävin lääkärissä, kun mua rupesi oikein ahistaa. Ja nyt kun mä oon höperehtinyt tästä tätä selvää, niin mä ajattelin, että mä katsomassa, että, että mulla on lisää motivaatiota höperehtiä pitempään selvää, niin että otanpas verikokeen. Joo. Ja katsotaan kaikki, kaikki tuota, no arvot. Ja kuinka ollakaan, niin kuulemma mun arvot on kuin teinipojalla. Joo. Mä sanon, että no, mikähän siinä on, että myöskin tämä seksuaalielämä on kuin teinipojalla. Että meistä on istun pornolehti polvilla <laughs> hakkaa <Kyllä>. hanskaa. <laughs> niin, niin tota, eh. että se johtuu varmaan just siitä. No se johtuu just siitä. Mutta koska mä vedin silloin aikanaan se kunnon mällin, Mällin päin. Mällin omaan no hyvä, oli kiva aasi sieltä siitä. Rekan kanssa. Joo. Ja, ja multa poistettiin perna, niin sitten tohtori totesi, että ehkä olisi hyvä antaa tämmöinen yksi rokote mulle, joka tukee tätä pakettia. No nyt sitä rokotetta ei ollut siellä lääkäriasemalla. Okei. Okay. Jolloin hän sanoi, ihan pikku hän soittaa tuohon tien toisella puolella olevaan apteekkiin. Soitti, onko teillä? On yksi paketti. Joo, varassa Juha Vuorisen nimellä. Selvä, se on nyt varattuna siellä. Mä sanoin, että okei, okay, että mitäs nyt tehdä? No nyt sä meet ja haet sen rokotteen sieltä. Mä sanoin, että kun, kun mä en ole koskaan itteni rokottanut millään, niin tota, mitäs siis mä meen vaan sieltä ja sitten niinku... hän heitti mulle, että onko sulla ketään Alkomani ystävää. Joo. <laughs> niin, jos hän voisi neuvoa Sanoit, että sulla on yksi. Joo, mä sanoin, että mulla on yksi. Ja ei hän, hänkään on mun ystävä, mutta tunnen oikein hyvin. Tein sen <coughs> kanssa töitä joka aamu radiossa. Ja sanottiin, että no, tätä ei sitten työnnetä suoneen. No sitten sovittiin, että mä tulen sinne takas ja hän pistää sen. Mutta hän näytti mulle sitten siitä näytöltä tästä lääkkeestä tietoja. Sitten siinä luki, että voidaan pistää joko kannikkaan taikka olkavarteen. Tämä pistos. Ja selitti sitten kaikki nämä. No hän rupesi virittämään sitä hirvittävää mäntää, mihin se aine pantiin sun muuta. Niin tässä vaiheessa mä ajattelin, että mä oon ystävällinen, kun mä kerran näin, mitä siinä lukee. Niin mä kysyin tältä, tältä tohtorilta, että no, haluatko sä vetää mua käteen vai perseeseen? Mm. Jolloin hän sanoi, että no, tässä kohti, niin sä varmaan voit ihan itse valita sen. Ja sitten mä sanoin, että no, mitäs me ainakin aloitetaan sillä, että vedetään kättä. Juha vuorinen, neljän lapsen isä. Ja kahden äiti. <lotsit> Joo, tota, ei mitään. Mä tässä samaan aikaan selailen tätä postia, yritän löytää, minkä sä lähetit mulle. Sä olit osallistunut jonkinmoiseen tutkimukseen, ja tää oli mun mielestä vähän kyseenalainen tutkimus. No tämä oli, oli siis sellainen, että onko joku lapsistasi lempilapsesi. tämä oli Iltalehden verkkosivuilla, minkä mä sulle lähetin, ja oikeastaan mä, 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 mä pikkusen kavahdin. Mähän kavahdan hyvin herkästi nykyään. Sä, mä en tiedä, onko se joku vaihdevuosien tuoma lieve ilmiö vai mikä Kankkune. se on. Kankkunen. Kankkunen voi olla myöskin niin joka tapauksessa kavahdin, koska yhden ainoan klikkauksen päästä löytyi tällainen uutinen. Itävallan poliisi paljasti eilen, että hirviö isä Josef Fritzlin kellarista on löytynyt lisää huoneita, jotka oli murrettu umpeen ilmeisesti jo vuosia sitten. Ja sitten yhden klikkauksen päässä kysytään, onko joku lapsistasi lempilapsesi? Ja vaihtoehdot ovat, on, minulla on selvä suosikki. Tai yksi on ehkä hiukan lemmikkini ei oikeastaan mutta yksi saa eniten huomiotani ei missään nimessä rakastan kaikkia tasapuolisesti yksi on kellarissani joo karmeeta niin on, siis aivan karveta. Vaikka mulla ei lapsia tiettävästi ole, onhan niitä tietenkin, mistä on maksan elatusmaksua, mutta semmoisia, ketkä asuisi mun luona. Ja sä oot, muuten, sä, oot, sä oot, muuten, siinä mielessä varmasti tällainen ihan luonnonnoikku. Kenties aikanaan nimesi raapustetaan isolla kirjaimilla Kinesin ennätysten kirja, koska olet ensimmäinen mies maailmassa, joka on todistettavasti frikidi, mutta on kuitenkin maksaa elatusmaksuja. Se on ihan totta, kiitoksia näistä kaunista sanoista. Pystyykö Juha tuommoista sanomaan, että kuka? Totta kai sä pystyt sanoa, kuka on sun lempilapsi se riippuu siitä, miten ne kohtelevat minua. Joo. Kaikki, siis mähän olen opettanut mun lapsille tämmöisen termin, jonka he varmaan muistavat loppuelämässä. Kaikki riippuu siitä, millä fiiliksellä isi on. Ihan joka asia. Mutta hei, isistä puheen ollen, siis isäthän joutuu nyt todella kovalle koetukselle, kun nelosella alkaa tämä uusi koko perheen video, meidän isä on parempi kuin teidän isä. Tiedätkö mikä tämä ohjelma on? Sen verran tiedän, että Nick Lingler juontaa sen suomalaisen version. Ei hän juona kuin Ville Klinga. Anteeksi. Mutta ei se mitään. Eli sä et tiedä oikeastaan yhtään mitään. Se mitä sä tiedät, niin sekin on niinku huuhaata. Mutta joo, siis meidän isä on parempi kuin teidän isä. niin tässä formaatissa ilmeisesti isät kilpailee keskenään, mutta sitten nämä lapset on mukana siellä kannustavassa isiä. Ja jos sä muistat näitä hiekkalaatukka keskustella, että meidän isä on palomies jossa jos muulle hmm? kiukuttelet mulle ja kiusaat mua, niin mun isä ei tule sammuttaa teidän taloa, kun se on tulessa. Niin, se tulee sytyttää. Se. Niin onko tämä joku tämmöinen? Niin on, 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 on. Tai minä tiedä, mutta mä luulisin. Mutta, mutta, mutta mulla on kyllä mielessä, mä tietenkin toivon, että mun lapset ei ilmoita minua eikä ilmoita itseänsä kään. Joo. Koska mehän voitetaan se. No minkälaisilla lauseilla sä luulet, että esimerkiksi teidän no... pieni jadeelina, ni? Niin... No ei, en, mä, en mä tiedä, että mutta mä voisin kuvitella, että siis siellä saattaa lipsahtaa, kun nykyaikaa eletään, niin on esimerkiksi tämmöinen, että mun isin palkasta meneekin yli puolet elatusmaksuihin. Joo. Toihan on hyvä toi, alkuisku. Toi on tosi hyvä. Sitten miten tämmöinen näin, niin kuin, kun tiedät, että meidän isä meidän, mitä meidän isä voittaa meidän äidin tappelussa? Oi, toi on hyvä. Joo. Tai sitten, että meidän... Voittanut monta kertaa. Tai meidän isillä onkin isompi muna kuin teidän isillä, jolloin vastakysymys, mistä sä <laughs> sen tiedät? <laughs> Joo, kyllä. Toihan on vähän. Kyllä. Toi on, toi on aika kauhean. Joo. Entäs sitten tämmöinen, että tota, meidän isin pylly onkin niin iso, että Lost and Foundin jatkot järjestetään sen pyllyssä. No, se on aika pelottavaa, että jos toi tulee viisivuotiaan justuksen suusta, että niinku, mistä se tietää, että on kaiken. Niinpä, niinpä. Miten tota, tämmönen meidän isi, <laughs> meidän isi pystyy tota voittaa kaksi leijonaa? <laughs> <laughs> Joo, pulloa. Kesyttää ne. <laughs> Joo. <laughs> toi on hyvä, toi, toi on, on hyvä. hyvä. On, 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 Joo, tai että tuota, meidän isillä onkin melkein yhtä pitkä parta kuin Jussi Parviainen. <coughs> niin, nykyään. tai meidän isi on Jussi Parviainen. No se on, silloin se on, ei mitään muuta kuin käsitaskuja. <tos> <tos> ja, totta, palkintoja. Mitä sitten tämmöinen, että tuota, meidän isä on Marko Björs, jolla sitä on hirveä halua, ei täällä saa valehdella. <coughs> Nyt haluan paljastaa sulle yhden valtavan suuren totuuden, jonka on siis professori pystynyt todistamaan. Selvä. Tiedätkö, mikä yhdistää totuuden puhujaa ja paskan To mikä yhdistää totuuden puhujaa ja paskan jauhajaa? En tiedä. Molemmat tietävät, mikä on totuus. Öö, mä olen muuten nähnyt Linnanmäellä melkoisen suorituksen. Siellä oli, ja, en tiedä onko se enää, semmoinen se oli venen nimeltään. Joo, on se, mikä tuntuu munissa. Aha, just. Joo, joo. Mulle se tuntuu päässä. Niin tota, mistähän tämä kertoo sitten meidän välillä? No joka tapauksessa seurailin erästä kaveri, joka söi hyvin ahkerasti hattaraa, sitten näitä hodareita ja juoda lutkutti olutta. Ja hän sitten sinne, käytä nyt sinun suosikkiverbiäsi kömpi tähän viikinkiveneeseen ja jokin selittämätön voima, korkeampi tahto, ö, kenties henki puhui minulle, että Juha, jääpä katsomaan. Kohta on jotain, jotain mielenkiintoista, koska suurimmassa osassa niistä laitteistahan ihmisillä on tapana kirkua. Yes. Ja ö, siinä koneessa taas mun mielestä ei niin hirveästi ö, sitä kirkumista kuule. Mutta tällä kertaa mä sitten tätä kirkumista sain kuulla hieman enemmän, nimittäin siinä vaiheessa, kun tämä Viikinkivene meni sinne ääriasentoon, missä tämä herra Pirtelö, Hattara, lihapiirakka, keskiolut, tankattu, paviaani istui siellä ihan siellä ylhäällä. Niin meneehän se pakki sekaisin, kun siellä on ne kaikki roinat. Niin hän kato, rupesi pudottaa sitä oksennusta sieltä. Ja kun sitten taas ne, jotka on ihan siellä ala-asennossa, niin hehän katsovat niin kuin Jeesusta suoraan taivaaseen. Jolloin suu auki ja sieltä alkaa tulla semmoista vaaleanpunasta ja ruskeata ja semmoista vahtoa. Se oli, se oli kuule uskovan tota kirkumista, kun ne, jotka oli siellä alhaalla, katto kun sieltä tulee se. <coughs> Mulla on ollut sellainen aika hauska kokemus. muistatko se pikkupoikina, kun mentiin tähän Enterprise-laitteeseen, ja muutenkin mentiin näihin laitteisiin, mm -hmm. niin aina hirveellä kiireellä piti päästä sisään. Joo, tottakai. Mä, mä oon jatkanut sitä edelleen. Enterprise-laitehan oli se, missä vedettiin se luukku kiinni, ja mm -hmm. sitten se pyöri kokonaan ympyrää. Kyllä. Mä hirveellä kiireellä, katon mä juoksin sinne juoksin sinne, niin tota, sinne Enterprise-laitteeseen ja vedin luukun kiinni ja sitten istuin siinä. Niin ja mä rupesin niin kuin, vähän haistaa, niin kuin, että okei, lämmin kesäpäivä, että täällä on niin kuin, aika semmoinen niin meno. No siinä kohtaa sitten kuulut ja kaikki luukut. Ja mä rupesin katsoa, mikä täällä on, niin siis joltain oli tullut ihan siis tämmöinen ripulipaska sinne, oh, sinne mun koppiin. Ja sä voit kuvitella, kun se lähti siitä pyörimään. Niin... Sinä, paska ja Enterprise. <laughs> se oli oikeasti, mä olisin jo Sis, <laughs> siis mä, mä, tiedän vaan, yhden mun kaverilla aivan, siis oli aivan hullu kissa. Siis se tykkäs siitä, että se pantiin muovikassi ja sitä pyöritettiin ja sitten sit sanottiin, että nyt Miiru menee Enterpriseen. Ja siis mä en tiennyt sitä, että tämän kissan omistajan äiti on todella herkkä, todella siis tämmöinen niin vihaa kaikkeet eläimien kanssa touhutaan mitään. Ja hän oli tullut käymään siellä. Mä heitin ihan tämmöisen lepposan, että näytätkö taas, kun Miiru menee Enterpriseen. Ja tämä kaveri oli, Tsch, oh, hiljaa, älä, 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 oh, hiljaa. Ja tämä hänen viehättävä äitiessä sitten, että no mitäs, minkälainen on, kun Miiru menee Enterpriseen. Ei, ei, kun sitten mä vasta että hups, että nyt tota, ei tästä, tästä ei Siinä oli muuten mielenkiintoinen perhe muutenkin. Heillä oli koira, kun se karotunut, mä veikkasin, että siinä oli seferia ja ajokoiraa. Ö, mutta hänellä oli, miten mä nyt sanoisin sen kaunisti, hän häiritsevän iso peräaukko tällä koiralla. Ja hän piti ylpeänä aina hännän ihan pystyssä. Se oli tietysti semmoinen, että siis tämmöinen kahden euron kolikko on ihan naurettava sen rinnalla. Se oli, se oli todella häiritsevän, siis Auki siis. <laughs> auki. Ja kun häntä ulkoilutti, niin kaikki kiinnitti siihen huomioon, mutta tietenkään kukaan ei maininnut yhtään mitään. Ja sitten tämän koiran nimi oli Roki. Mutta siis, se siis, siis, oli perseen <laughs> Kyllä. Ja sit, siis, mä en tiedä, oliko hänelle tapahtunut sitten aikanaan pikkukoirana jotain, koska siis mähän erehdyin sitten, mun pyydettiin, että voinko viedä sen ulos. Ja mä ajattelin, että onhan se nyt mukavampaa tuommoiselle haualle se, että se tempoilee siinä tiukan kettingin päässä nykiin multa olkapäätä sijoiltaan, että me mennään koirapuistoon. Ja mä jotenkin niin tajusin, että ehkä hänelle oli tapahtunut joskus jotain, koska nyt kun hänestä oli kasvanut tämmöinen iso roteva koira, jossa oli siis tämmöinen ajokoiran hulluus ja Seferi Vimma. Hän siis hän astui, mutta pelkästään noita muita uroskoiria siellä koirapuistossa. Ja mä olin ottanut sen kettingin siltä jo silloin pois kaulasta. Ja aina kun mä menin lähelle, niin ihan hirveä murina, että se aina niin kuin Mille... halusi vetää finaali asti ja vasta sitten se pyydystää itsensä. Miten ne muut omistajat? No ei, se, <hys> no, nyt tulee rumasti sanottua. No. Mutta mulle yksi sanoi, että vie toi... <hys> iso persereikäinen raiskaaja ja peke täältä. Meidän eilinen keskustelu. Se jäi mulle, se jäi mulle niin, että, että sen takia mä oon tänään ehkä pikkusen, pikkusen ö, vauhko, koska mä en saanut nukuttua, kun Mä todella jäin pohtimaan ja sitten rupesin Googlesta etsimään tietoa, että se piti todella paikansa tää sun väittämä, että tämmönen saksalaiskaveri oli joutunut ö, käytännössä vielä syyttömänä vankilaan Turkissa, viettäen siellä aika pitkän ajan. 279 vuorokautta kesti tämä Alanian reissu. Kerro, Va kerro ensiksi se, että miksi Va hän joutuu ja minkälaiseen selliin. Näin, mut, mut jos saa, niin kun tämmösen... vision. Hän oli tota kaverinsa kanssa siellä Kundeilla ikä 17 he tapas 15 ja 13-vuotiaat englantilaiset tytöt. Mm -hmm. Ja molemmat sitten vähän näiden tyttöjen kanssa kissuutteli, mutta ei kuulemma menty ihan loppuasti. Ja sitten näiden tyttöjen äiti oli vähän huolissaan siitä, että missä tytöt on ja yllätti tämän nelikon sitten hotellihuoneesta. Ja, ja tässä kohtaa tämä 13-vuotias tyttö oli tämän 17-vuotiaan pojan sylissä istunut ja siinä ilmeisesti oltiin naukkautu vähän olutta ja tämä oli äidille siinä määrin liikaa, että hän teki paikallisille poliisille rikosilmoituksen tästä pojasta, väitti, että tämä on tämä poika on raiskannut hänen tyttärensä. No tytär sitten paljasti, että Mä haluan hän... tässä, tässä kohti keskeyttää, koska kuunteli, kuuntelijat, englantilainen herkkä äh, rouva menee kertomaan turkkilaiselle, mä korostan sanaa turkkilaiselle poliisille, että tämmöinen Jannu on raiskannut hänen 13-vuotiaan tyttären. Mm. Ja tota, tämä tytär oli sanonut itse, että hän valehteli pojille, ikänsä. Hän sanoi itse, että hän Olemassa on 15, 15. Ja sitten tota, hän myös sanoi tässä kuulustelussa, että tota, ei he harrastaneet seksiä. Mutta se ei riittänyt. Kuitenkin päätettiin tutkia asia perin pohjin, kuten myös sitten tämä poika. Hänet heitettiin sinne 879. päiväksi. 30 turkilaisen miesvangin kanssa. Joo. Sulla tota, oli joku ajatus siitä, että, että hän olisi siinä kohti, kun hän tulee sinne vankilaan, sinne selliin, huomaa, että mmm, meillä on ole yksi sänky, mutta meitä on nyt 31. Kaveri, yksi. että kuka kohan tuossa nukkuu, Joo. olenkohan se ehkä minä? Kukahan tuossa valvoo. Niin, mä rupesin miettimään sitten myös sitä, että tota, mä kysyin sulta äsken Juha ihan silmästä silmään. Mä kysyin sulta, että tota, mitä sä luulet ihan rehellisesti? Onks tähän kaverin kajottu? Ja sä vastasit... Totta kai. <laughs> Mutta siis tota, toihan on hirveä ajatus, että hän on ollut siellä tota syyttömänä, mutta mä rupesin miettimään sitten, että pystyykö hän ikinä enää tota palaamaan niinku... Turkkiin. <laughs> yeah. Kyllä, hän pystyy palaamaan... On hän on uudet lennät. Hän pystyy ihan välittömästi siinä vaiheessa, hän pystyy palaamaan Turkkiin, kun lentokoneen siellä tai myydä seisomapaikkoja. <laughs> Huhu, En mä tiedä oikeasti. Tota, kuvittele tuollainen tilanne, että sä oot Turkissa vankilassa 30 miehen kanssa. Mä en oo koskaan kuvitellut tota, mutta no niin, no nyt mä oon 30 miehen kanssa Turkilassa vankilassa. Onko ovi kiinni? No. On, onhan ovi varmasti kiinni. <laughs> Siellä, sä, tota, sulla on oikeasti paketti sultaaneita taskussa. Siellä on viisi kumia ja sulla on sellainen toive, että <laughs> näille ei löytyisi käyttäjiä. Joo. Mutta sä oot kuitenkin varautunut, että jos sattumalta käy niin, että joku susta tyttöystävän tekee, niin että, että, hän on siis sen verran, sen verran herrasmies, että viittisi painella kumilla menevän. Ja, ja sitten 20 minuutin kuluttua mä tajuan, että, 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 Sulla on pelkkä kaikki, pah, jäljellä. Ne, kaikki kondomit on revenny liian rajoissa käytössä ja sitten mä rupean funtsimaan, että, että Mulla on nämä 278 vuorokautta ja 23 tuntia, 40 minuuttia ja, ja, ja riamu, Jon, Jonka jälkeen sä mietit, että ehkä mä en jaksa nojaa loppuaikaa tähän seinään, ehkä mä meen kontille. Ja yritän siitä sultaanin paketin paketista laittaa pylly jonkin Eristä. Keskiviikko aamu oikein hyvää huomenta. Se on taas kello semmosissa lukemisissa, että herra Juha Vuorinen on tullut tänne näin. Onko pikku flenssua vielä? Eikö mä itse asiassa mua nauratti kovasti, että te, mä voisin nimittäin oikeuteen viedä. Te eilen väititte äh, lähetyksessä, että mulla on flunssa, ei mun mitään flunssaa ole. Sä et vaan muuten vaan jaksanut tulla. Mulla on klämydiä. Ai jaa, okei, no niin, no se sitten kuittaisi kaiken. Tota, hei, ei ole enää kuin viisi päivää joulua. Onko lahjat hankittu jo? Öö, no siis mähän olen itse yksi suuri lahja Joo. Suomalaiselle kirjallisuudelle. Näin vaatimattomasti, vaatimattomasti sanottuna. Joo. Mutta tuota, sua harvemmin pistetään lahja konttiin. kylläkin, mutta on ollut, ollut ja paljonkin. Kyllä. Nykyään pikkuhiljaa on. Rubee helpottaa, kun sä otit noin lentopallo polvisuojat. Joo, ja sitten mulla on jossain kohti, niin käytin ihan noita vanhoja Jofan. Mitä sä luulet, tämä 17-vuotias saksalaispoika, joka istui 279 päivää turkkilaisessa vankilassa, 30 muun vangin kanssa. Olisiko hänelle ollut lentopallopolvisuojuksille käyttöä? Hän, hän ei muuten niin istunut siellä päivääkään. Ai jaa, hän ei, nojasi. Kyllä. Ja, tuota, ja, mitä sä luulet, että onko kaverit sen verran humoristisia, että kun hän palaa takaisin? kotiin Müncheniin, niin hänelle tarjotaan <laughs> muna toti siinä heti mä, mä, mä veikkaan, että kun hän palaa kotiin, niin ne kysyy, että mikä sulla on tuossa slaatikossa? Hän vastaa, että siinä on mun perse. <laughs> No niin. Huh! Noi! Että näin laitettiin sitten tämä Mutta, aamu käyntiin. sä halusit tänään puhua masturboinnista. Ei vitsi. Tämä on vaan niinku ajatus ja ehdotus, että olisiko tässä mitään ideaa. Niin, ja sinä neljän lapsen isänä, mm. niin voit sitten kertoa, että olisiko tässä jotain niin kuin. No munhan neljän lapsen isänä ei pitäisi tietää että tosta hommasta yhtään mitään. <laughs> Mun sitten enemmänkin. Mutta siis mä luin tämmöisen koskettavan uutisen siitä, että Suomessa on tällä hetkellä... Koskettava. Joo, Suomessa on tällä hetkellä pulaa verestä, mm. eli pyydetään verenluovuttaja plus. Sitten ihan oikeasti spermapankit huutaa, ammottaa Apua. tyhjyyttä, koska tota... Nykypäivänä pitää kuulema antaa yhteystiedot, kun sanat se, sen, jotta sitten lapsi <coughs> saa tulevaisuudessa... Pyytää <coughs> niin. Ja yllättäen heillä ei ole yhtään jonoa siellä. <coughs> niin, nyt ei ole jonoa tällä hetkellä, niin siihen pitäisi nyt keksiä sitten jonkinnäköinen porkkana, mm -hmm. <coughs> että minkä takia jengi tulisi sinne sitten tämän näytteen antamaan. Ja mä, rupesin, mä kehittelin tämmöisen jutun sitten. Sä voit sanoa, että onko tämä ihan hullu, On. ja mä haluan nyt eritoten sanoa kaikille kuulijoille, että älkää nyt suuttuko. Mutta siis tässä on niinku ihan mulla fiksu ja kaunis ajatus mun okay. mielestä, koska joulu on tulossa. On monia lapsiperheitä, missä on paljon lapsia ja esimerkiksi sitten semmoinen ongelma, että ei ole rahaa ostaa joululahjoja. Mm. Ja tiedätkö, siellä on niinku lapset pyytänyt niinku hienoa, hienoa nukkeja ja autorataa ja kaikkea muuta. Näinpä olen maan suunnitellut jokaiseen spermapankkiin tämmöisen kolmen ruudun kortti. Yeah. Ja tämmöinen kolmen ruudun kortti annetaan siis isälle. Ja isä menee sitten tämmöiseen spermapankkiin, käy heittämässä sinne tallentamassa lastin, niin hän saa esimerkiksi yhden leiman ja samalla bratsnuken esimerkiksi tyttärelle. Minkä koko sen? 175 Ei, kun bratsnuken. ihan siis ihan oikein. Siis okay. Mulla on kaunis ajatus tässä. Jo. Sitten hän käy toisen kerran siellä, esimerkiksi viikon kuluttua siinä, niin parin päivän kuluttua käy toisen, kerran, toisen näytteen antamassa. Silloin hän saa pojalle esimerkiksi junaradan. Okay. Ja sitten esimerkiksi vaikka kolmalla kerralla vielä, niin koko perheelle lähtee Kimble. <laughs> No vaikka joku perhepeli, Joo. tai en no. mä nyt usko, että onko se viikon matka Espanjaan sitten. No onko sitten, sit tota, jos on esimerkiksi tämmöinen sarjalippu, tämmöinen kymmenen, <laughs> niin sit saa tämmöisen kultaisen hanskapinssin. <laughs> Mulla tuli tässä nyt mieleen, että minkälainen se mainos sanoisi. No. Koska sitten totta kai, jos se mainos esimerkiksi olisi radiossa, esimerkiksi, niin siinähän olisi näin, että isä runkkaa joulun kuumimmat lahjat pukinkonttiin. Okei. Okay. Loppu Loppukaneetti mm. tähän näin. Että mietin nyt sitten vaikka 40 vuoden kuluttua. Sitten kun joku tämmöinen lapsi, joka on saanut junaradan isältään sillä aikoina. Hmm. Ja sitten sen oma penska valittaa siinä jotain, ei oikein tota, saanut nyt sitä lahjaa, mitä halusi. Niin mietitkö se sitten sanoa että hei, silloin kun malin olin nuori, me oltiin niin köyhiä. Me isä joutui runkata mulle junaran. Kyllä. Mutta mut, mut se, loppuun mä haluaisin vielä kysyä semmoinen asian, että minkä takia sun kummipoika Onni sai viime jouluna 40 pratsnukkeja? Sulla oli joku tarina, siis no mulla joku karmea tarina on... mutta no on, on, samalla on. hauska no, no niin, no onko tää nyt niin kovin hauska koska ö, ystäväni otti niin kutsutun pitkän kaavan mukaan alkomahoolia tota, Se on pikkujouluaikaan kaikille äärettömän tuttu tilanne Tämä oli niin sen verran rankka, rankka sessio, että tuota, siinä oli sitten tämän tyttöystävä, tämän herran tyttöystävä sanoi, että nyt on kaksi vaihtoehtoa Joko sä juot suoraan nokialaista kraanasta vettä tai meet vapaaehtoisesti terveyskeskukseen. Siellä oli sitten terveyskeskuksessa todettu, että kaveri on kyllä sen verran tanakasti ottanut tätä hapanta, että, että nyt ei ole mitään muuta vaihtoehtoa muuta kuin herra jää tuota osastolle. Joo. Ja sehän oli kaverilla aikamoinen sokkikat, kun se oli, oliko se peräti jotain jouluaatonauttoa tai vastaavaa. Että ei helvetti, että tota, et hän on tämmöisen pienen paikkakunnan terveyskeskuksen vu vuoden osastolla niin katkolla. Jouluaaton. Joo, no siis no eihän siinä vaiheessa tätä tie tiennyt vielä. Ja... No, sit voit kuvitella, kun se ranni oli siitä loppunut, niin paha olohan siitä tulee. Ja, tota, ja kun tämä oli tämmöinen terveyskeskus vuoden osasto, niin tämä ikäjakaumahan oli se, että tämä oli ihan kirkkaasti piikkipaikalla siinä nuorimman potilaan pallilla. Ja kaikki muut oli sitten tästä 75 ylöspäin. Vanhoja sotasankareita. Kyllä. Ja kuinka ollakaan hän sitten, kun hän päätyi tämmöiseen huoneeseen, missä oli kolme sänkyä, ja hän oli tässä keskimmäisessä, toisella puolella on pappa, ja toisella puolella on semmoinen myöskin vähän herra, tai ainakin iäkkäämpi näköinen. Mutta mikä hän kiinnitti pienen huomioon tähän toiseen pappaan, hänet oli nimittäin sidottu sänky. Ja hän ajatteli, että oho, että mikä mikä juttu tämä on. Ja se ilmeni sitten siinä vaiheessa, kun sieltä tulee kaksi riuskaa sairaanhoitajaa ja alkaa ajattaa herran partaa, että tämä on hyvin, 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 hyvin väkivaltainen tämä herra pappa. Sieltä, sieltä, oli tullut kuulemma semmoista settiä sieltä suusta. Oli jää. tullut, tota, tämä oli ihan talaa. Joo, joo, joo. Ja tää oli ä, tietysti iso, aika iso tämmöinen väkevä, väkevä pappa. Ja sehän ei tietysti tämmöiselle krapulaiselle herkälle ihmiselle ole mikään mukava kuin vieressä, kun tämmöistä sotasankaria. Al, aletaan tuota vuoleen naamasta karvaa. Ja kun hän, hän nyt niin koko sänky koko, koko itse koko terveyskeskuksen sokkeli vavahteli. Se oli Se... ihan niin kuin, että olisi pommeja pudon, pudonnut, kun hän painikaa tuon pystyyn. Ja tota, koko ajan hän siinä vähän niin itkua nieläskeli, että hitto, jos noin remit lähtee irti. Niin hän lähtee kuule semmoisena messesmittinä tuosta ikkunasta, että tota, näkemiin. No, sitten tota, äh, pappa rauhoittui, oli parta ajettu ja tämä alkoi sitten, oli saanut jotain lääkitystä ja alkoi olla vähän siinä niin unen partaalla, mutta semmoista säpsyä, säpsyä. Ja on, on just vaipumassa uneen, kun yhtäkkiä pärähtää sen moniäänisenä vanhojen ihmisten kurkusta hänen sängypäs. <sikin> siinä on parvi tämmöinen eläkeläiskuoro tullut viihdyttämään näitä sairaalassa olevia potilaita. Ja, ja kato, siitä sitten asentoa näkki pystyyn. Ja siinä on, kato, eläkeläiskuoro tullut hyvää hyvyyttään viihdyttämään, tuomaan joulumieltä. Ja tota, no tämähän oli tää, joka oli remmeillä siinä sängyssä, niin se koko sänky pomppi, kun se yritti niin kuin... Päästä se... mukaan. No niin, no! Sitten on toisella puolella on tämä herra, tämä hyvin hiljainen herra. Kunnes hän nousee siitä sängystä ja lähtee aivan mielettömän lyhyellä kävelyaskeleella. Jopa ehkä vauvan askeleella. No joo, semmoisella köpöttelyllä menee siitä, lähtee vessaan. Ja sitten sinne tulee hoitaja, joka alkaa heti ensimmäisessä huutaa sille, että kuule, jos sä jatkat tätä tota ryypäimistä, niin sulla tulee tommonen samanlainen kuin on tällä herralla tämä katko kun sulta menee kaikki hermot, ne ei kuule ikinä enää uusiudu. Sinun on se, samalla tavalla kuin mennä köpöttele täällä. Ajattele, kun tämä kaveri on siis, niin että hän on ikään kuin pelastaakseen parisuhteensa niin mennyt sinne terveyskeskukseen. Ja tämä setti on siinä, olla jouluaatossa. No sitten nämä kinkerithän ei tähän päättynyt, koska, koska tota, jouluhan on monen päivän juhla. No näin juuri. Ja tämä oli sitten, mä en tiedä oliko se sitten millä diplomaattisopimuksella oli päästy sitten tämän, tämän remmitetyn papan kanssa semmoisen sopimukseen, että, että hän oli luvannut istua kiltisti pyörätuolissa, niin sinne tuli sitten joku mieskuoro, oliko se joulupäivänä sinne terveyskeskuksen aulaan esiintymään, jälleen laulamaan sinne. Ja toi, öö, no sitten nämä oli nämä hoitajat, tämä oli katso, siellä vapissuja ja sängyssä, niin oli tullut sitten joku äkäinen hoitaja siihen sanon, että kyllä sinäkin voit kuule lähteä katsoa tuonne tuota jouluesitystä, että nyt ylös siitä sängystä ja, ja laitetaan sänky sillä välin tässä. Ja, ja tuota, no hän sitten menee sinne vapisten ja, ja, siellä on kauhean määrä porukkaa ja, ja on, on, hieno mieskuoro laulaa siellä. Ja siellä totta kai aulassa, niin siellä on joulukuusi, eikö niin? Totta kai. Kun yhtäkkiä tämä tali ihantala mestari istuu siinä pyörätuolissa. Ja paha aavistamaton hoitaja kato sitten jo, niin kuin, että no niin, että nyt on jouluja, että, että tuota, ei no on aika rauhallinen, että eihän tässä mitään. Yhtäkkiä se ottaa, kun kato niillä vahvoilla käsillä siitä pyörätuolin renkaista kiinni. Ja lähtee, että se ihan niin kuin kumisavuten syöksyyn suoraan sinne huutava. puukatu Ja ihan keskelle päin kuusta. Ja sä voitte ajatella, että siis tommoseen, siis se ei ole mikään pieni kuusi. Sehän otti, kato, otti keilan suoraan sinne mieskuoron päälle. Ja tää kato riehuu siinä, pyörii siinä kuusen ympärillä, nyt kun telee sillä tuolilla edestakas. Ei siinä siis, no tää oli sitten tämä kaveri, niin se oli löytänyt tämmösen valittujen palojen tämmösen kirja, missä on neljä viisi eri lyhyttä tarinaa. Ottanut sen ja mennyt omaan huoneensa lukemaan ja toivonut, että pääsee uudeksi vuodeksi kotiin. Oikein hyvää huomenta ja hyvää tiistaa. Mä se Jussi on taas kömpinyt tänne Päissään. Kun ankka. Ei, mutta vuorisikaan puhuttiin vielä siitä, että mikä, mikä tekee onnelliseksi. Kyllä se löytää avaamattoman Joo, ja tässä vaiheessa voidaan nuoremmille kuuntelijoille kertoa, et leijonapullo, niin se ei, ole, se ei ole mitään leijonan lihaa, vaan se on, se on ihan viina. Mutta, mutta mun täytyy sanoa myöskin, että kun Jäde kysyi multa, että, että mistä sä isä tuut onnelliseksi, mä sanoin, että, että, mulla on kaksi kertaa päivässä, mistä mä tuun onnelliseksi. Aamulla, kun mä herään, että mä tajun, että mulla on ne teidät ihanat omat lapset, ja illalla, kun mä menen nukkumaan, avaamaton leijonapullo, vaan, toi, toi, vaan se, että aamulla, että te olette <laughs> oh, edelleen olemassa.